No niin, morjesta vaan. Se on Jyssi täällä ja tiedätte kyllä mikä peli tämä on. Eli Plague Inc. Pitäisi kehittää peli. Ei peli, vaan virus, joka tuhoaisi koko elämän maapallolta. Ja me yritetään ensimmäisenä kehittää Eugismia. Ja Eugismia. Sitä sakkaisin pidemmäksi. Mä yritin sitä laittaa jostain sitä aata siihen, mutta pikkuvikoja. Mulla ei ole noihin mitään. Joten you are a new bacteria. Ja niin edelleen. Joten no, varmaan tiedätte idea, mutta tässä on tarkoitus tehdä tästä bakteerista niin semmonen, että tää pystyy tappaa kaiken elämän maapallolla, kaikki ihmiset ja silleen. Ja niin, joten oikeastaan mun facecamilla olisi ehkä parempikin kohta olemassa, vaikka tuossa tuolleilla, koska siinä ei ole mitään maata sillä kohtaa, noin. Jes, elikkä aletaan pelaamaan. Aloitetaan meidän tauti tuolta. Eli näköjään se lähti Brasiliasta tällä kertaa liikkeelle, kun tuolta klikkasin. Katsotaan mitä käy. Maailmassa 2 tartuntaa. Too spooky. Ei siinä mitään, sellään. Jätetään tuota fast forward päälle. Joo, DNA. Nuu, tuosta poppaa tällä, sitten käyvät laitteet täältä jotain. En vielä käy laittaa näköjään mitään. Käy myöhemmin. Joo, me otetaan saman tien toi, koska tässä kannattaa tehdä semmonen, että ihmiset... Okei, okay, achievement. Et ihmiset ei jaksa sit niinku hoitaa sitä. Se on mun vinkki teille kaikille, että sillä mä oon päässyt voittaa tän peli. Paranoia. Joo, tuo nimenomaan. Nuo 2 kohtaa alkuun lähtee aika hyvin yleensä. Katsotaan sit miten käy tällä kertaa. Okei, eli nyt kannattaa tehdä sit No niin, nyt se lähtee vihdoin infektaamaan porukkaa. Sitten tehdään tästä abilities. Ei tuo. Ei perhana, mä voin tehdä sit, mutta tehdään sit tuo. Tekee sitä nyt kylmemmissä olois pidempään. Eli minkä ne just bännäs? Major file sharing website bannet. Okei. Okay. Let's see. Mitä vittu? No ne uutiset vähän randomeet. Se on hauskaa, koska ne oikeesti niinku vähän niinku liittyy oikeeseen maailmaan. Tosiaan mä pelaan tätä aina fast forwardilla. Tosiaan en oo tällä puhelimella koskaan ennen pelannut, että ensimmäinen peli. Symptomeita. Joo. Joo, tuo. Katsotaan sit kuinka paljon me joudun speeduppaamaan tätä. Vai speeduppaanko lainkaan? Tää on vähän tylsää aluks. Joo, mä en kiinnosti se country information. Mä aika lailla muistan noin ulkoa. Mä en oo kyllä tässäkään mitenkään hyvää. Infect hundreds. No niin. Katsotaan missä välissä päästään 12 000, että missä, milloin menee toi tilaajamäärä rikki. Niin sanotusti. Nää on näitä tylsiä hetkiä, kun tässä ei tapahdu mitään oikeasti. No ja sitten taas tehdään jotain hauskaa. Se rupeaa leviämään ilmateitse ja veren välityksellä. Aerosol near collapse. Politicians have confirmed that political... Ah, euro menee alas.
4.4.25, mitä tässä mielessä. Pitää siihen mennessä vaihtaa rahat johonkin muuhun. No niin, loistavaa, se lähti Argentiinaan leviämään. Oi jumalauta. No niin, tuhansia jo. Nyt tästä lähtee, lähti nyt etenemässä. Katsokaa sitä kiihtymää kasvua. Miksi mun tilaajat kasva tota vahtia? No niin, siinä mentiin jo yli siitä määrästä, mitä mulla on tilaajaa. Se on nyt jo sit tuottona. Tuottone tauti. Seizures. Oh, niin joo, tää tekee tätäkin itse. Toisinaan noit kannattaa itse käydä poistavassa oikeesti, koska se voi yhtäkkiä ruveta vaan tappaa ihan saatana äkkiä. Jep, elikkä nyt se yrittää tehdä sitä. Joo, ensimmäinen kuolema, toinen kuolema. Käy ottamassa toi seisures helvetti. Devolve. Mun ei oo mikään tarkoitus vielä ruveta tappaa porukkaa. Se on parempi vaan tartuttaa hitosta porukkaa ja sit vasta ruveta yhtäkkiä tappamaan voimalla. Se on niinku se konsti, millä sä pystyt etenemään tässä pelissä. Jos sä rupeat tappaa heti alusta, siis sä sanotaan, täällä on tämmönen tauti, tuhotaan! No. No! Koko maailma kiinnostaisi, kiitos. Mä oon perhänä, kun enää kutiaa. Sitten ottaa transmission. Ja voice. Joo, pitääpä tuokin tehdä. Rupes nimittäin infektaamaan, 3 miljoonaa. No joo, mä tiedän. No ei siis ottanut sitä, no. Maska peli. Jaa. Very infectious. Tiesi, että mä tein tästä hyvää taudin. Ei perhänä nyt kerkeä ottamaan, kun on tää fast forward päällä, että mä laturijohto tossa kiinni. Vähän huono. Popsatlanet pallyröit. Otetaan transmissioni lisää tuo. Ja abiliteja. Ei vittu, mä vois laittaa tota vielä. No ei se mitään, laitetaan toi sitten. Kaikki auttaa. Joo. Jos kattoo. Joo, reilu 10 vuotta. Tää tulee menee hyvin. For once. Yleensä mä kusen aika äkkiä alkuun. More infectious than HIV. Yeah. Fuck! Nyt tää ei oo hyvä. Ei se mitään, kun ei vielä tajua, että on tappava tauti. Plus mä en ollenkaan kato facecamia tällä hetkellä. Jos mä siirrän mun facecamin tuohon. Mä melkein katon siihen. Eiks tää niinku aika close? Kännykän päältä. Ehkä ei. Mä nyt saa tuossa. Brazil starts work on cure. Te aloita! No joo, tartuttakaa sit kaikki mahdolliset maat oikeesti. Vahdi pian. En mä kyllä kato kovin hyvin. Inflammation. Sori, mut mä juu varmaan ottaa ton pois, koska toi on oikeesti aika perseest. Niin, koska to be fatal. Mä en haluta tappavan vielä. Jep, se lähti tappamaan. Ei, se on pakko ottaa pois, kun mä en halua sun vielä oleva tappamaan. Devolve, saatana. Se on perseestä toi automaattinen muokkautuminen. Se on niin aivan paskaa. Se niinku yleensä pilaa tän peli, jos sitä ei tajus ottaa pois. No, mitä se suurimman osa ajasta laittaa sen? Ei tätä voi pelaa tälle. Kasattaa tohon kätöseen. Joten siirretään facecam. Putos jotain ton taakse, mutta ei me välitä siitä. Liittää omia. Of dollars of damage caused by inhaling.
Joo. Ei mitään. Jep, näin vielä tajuu, että siinä menee vielä ikuisuus ennen kuin... No menee vielä ikuisuus tuhota tää tauti. Ne tajuu, että se on vaarallinen. Vaikka se tappoi on yksestä reilut 1800. Symptoms. Tuo. Ja sit edelleen tarttuvampi vaan. But why not? On päästä ainakin muutama biljoona. Ja perhän on jo 10 vuotta lyhentää tuota aikaa, mikä nyt menee tehdä toi vastaan. Joten nyt seuraavat tämmöiset pisteet pitää tuhlaa siihen, että tehdään sit vastaisyskykyinen. Tuo. Ja sit tuo pitää laittaa kanssa jossain välissä. No hidastaa sitä... Sen niinku parantamiskykyä. Onks tää... Mistä kaikki maailmat on lähtenyt? Oh shit, tuo ei toimiva. Jep. Health ei oo vielä niin vitust. Voi olla, ettei onnistu. Jep. Tämä pelkäsinkin. Tää lähti liian huonosti liikkeelle. Ehkä ei sittenkään. Toi oli muistaakseni. Based on watch list. Eikö hetkinen, se onkin paska idea, että se on siellä. Hyvä täsmällistä, että niin joo, se on muuten huono idea. Te ette näe sitä, mutta 6,222,257 ihmistä. Vielä terveenä. Pitäis edelleen vaan tehdä tarttuvaisempaa. Tuo. Se nosti aika hyvin. No niin, se muuten oikeesti läks. Minkä se nyt kehitti itsestään tänne? Tuon, ei mitään. Se ei varmaan tapa kovin äkkiä. Pikkusen tää transmissionia lasketaan. Niin tulee tää säästämään, antaa sen vaan tehdä työnsä. Tai itse asiassa ei anneta vielä. Koska täällä on vielä täysin health, ei gold revia. Ah, Finland on vielä tullut. Paskan Suomi sun kanssas. Liian hyvä toi suoja. Aha. Niin Suomi! Kai tuolla jo, ei siellä ole vielä yhtä infekteitä, voi paska. Tässä käy huonosti, ennättekö? Tää on vieläkin liian hidas. Shit, USA. Ei hemmetti, Kanada on vähän.
helvetti nyt nää alkaa tekee tätä paskansa jo. Fight the cure. Varmasti kuule. Oi saatana, tulee kyllä kiire. Ihan näin by the way. Onks kaikki? Onks kaikki maailmat tota... Ei! Vielä on 3 maata! 4 maata, en osaa laskea. Come on. Must do stuff. Fear, no niin, ihan sama mulle tuo nyt tässä välissä ajoilla, saat ruveta tappamaan. Jes, paranoia. Siellä meni Ruotsi. Ja mä tiedän, että tappaa hyvin vauhdilla, mutta ei se mitään. Niin se mitään tartuttaakin hyvin vauhdilla. And people have fun, saatana. These are the last days of men. Enää 604 miljoonaa. Terveet ihmiset. Sitten täällä on joku vitun maa, joka ei oikeesti varmasti, jep. Greenland and Finland. Mun paskasimmat maat tässä pelissä. Äiti. Miten mä saisin sen tonne menee? Mä oikein saa. Come on, toi on saatava. 28. Nyt tehdään nää pointseihin. Mua paskaks. Jes. Soti tuo tonne. Siellä meni Suomi. Ja näin pitäis saa tää vitun Greenland. Sen jälkeen se ois koko maailma mennyt. Yes! Nyt niin vituusti sitä tarttuvuutta sitten. $374 miljoonaa enää. Mä enää välit, mitä sä kehität sen, mut kuitenkaan kohta ne DNA pointsi ei yhden ainoat. Paitsi, että jos sä tapat kaikki infekterit, niin se on paska homma. Mä oikein usko. Kyllä nyt näyttää vähän siltä, että huonosti voi käydä maailman kannalta. Katsotaanhan vielä. Jep, kaikki maailmat on infected. Kaikki maat siis. Joten 90 miljoonaa jäljellä Elasia. 73 miljoonaa. Lähdetään käymään maailmalle huonosti. $47 miljoonaa. Okei, nyt se tappaa nopeammin kuin se tota... Helvetti toi kure. Kyllä, nyt on kyllä, ois saatava... Ois varmaan annettava vielä mennä. Tää on se vaihe, missä mä yleensä kusen. Mä saan koko maailman, niinku voin saa infekteriksi. Mut sit se kusee siihen, koska mulla loppuu tässä välissä aika. Koska mulla loppuu DNA-pointsit. Mun pitäis saa vähän DNA-pointsei, et mä voisin tapella vielä tota parannusta vastaan, mut ei oikein toimi enää. Hävisin tän peli. Jep, 95. Ei mulla enää mahdollisuutta. Ellei mä sitten... Abilities, mun pitäis saa tuo. 31, mä saa sitä millään helvetilläkään. Devolve. Devolve. Niin, mä en voi tuota poistaa tosta enää. Mä poistan vähän näitä huonompia täältä. Infektivity ei ole yhtään mihinkään. Ja vaan saa vähän lisää aikaa tuolla. Putosti aika paljon tota infektiivisyyttä. Ei se voi mitään, ei voi mitään.
Paljon mä tarvisin? 31, yksi vielä pitää poistaa. Yes, abilities. Ostetaan sille vähän lisää aikaa periaatteessa. Ei oo ostettu. Se kusas. Se temppu ei toiminut vittu. Jep. No, katsotaan paljon me kerättiin. Tappamaan. No. Se nyt kerkes tulee valmiiksi se vittu. Cure. Tää homma kusi. Ketä tajuutte, tää homma kusas. Vittu. Nyeo. Se meni niin hyvin. Ja mä kusin sen. Fuck. No. Se on sit siinä. En pelaa, paska. You're black, you lost the game. Vittu. Next. 780 päivää. Poistakaa, tärkeä logo. Paska. No joo, mä saanko yhden vittu tommoset tää. Mä aloitin hyvin, mut se ei sit ollut riittävän tappavaa. Damn! Sellainen oli Plague Inc. Eli laittakaa kommentti, tykkäys, tilaus, ihan mitä vaan. Mielelläni otan palautetta vastaan ja toivon todella näkeminen teidät taas ensi videon parissa. Se on sitten tältä erää, moikka moi!